Ark, olen märkä. Elias herää ojasta itsenäisyyspäivää seuraavana päivänä. Hänen päässään pyörii muistikuvia eilisestä. Hän hieraisee silmiään. Olen baarissa, mitä teen ojassa? Elias miettii taivasta katsellen. Missä minä olen? Elias kysyy ääneen maaten selällään. Paljon kello on. Hän yrittää päästä ylös, mutta seisominen on vaikeaa. Eliakselle tulee yhtäkkiä kamalan paha olo ja laatta lentää. Hän ottaa maasta tukea ja katselee ympärilleen. Tämä näyttää tutulta paikalta, hän ajattelee. Hetkinen. Elias raahautuu ylös ojasta ja löytää itsensä seisomasta moottoritien varresta. Olen Korvatunturille menevän tien varressa, Elias tajuaa. Hyvä, minun täytyy yrittää päästä Korvatunturin toiselle puolelle. Elias yökkää ja maahansa pitäen oksentaa. En juo enää ikinä, Elias kuiskaa itselleen ja purskahtaa nauruun. Miksi muka en? Huomenna uudestaan. Elias hapuilee taskujaan kuin ihmeen kaupalla sekä puhelin että lompakko ovat tallella. Elias katsoo kelloa. Oho, se on jo 1 päivällä. Taisin sammua. Samalla hän löytää taskustaan jotain muuta, pienen paperilapun, jossa lukee. Olen palveluksen velkaa. Tiedän, et muista, mutta soita. Ja puhelinnumero. Elias kaivaa puhelimensa ja näppäilee numeron. Hetken aikaa puhelin piippaa, mutta kohta toisesta päästä kuuluu miehen ääni. Odotakin, että soitat. Kuinka voin auttaa? Elias hämmentyy ja on hetken ihan hiljaa. Hän miettii, mitä haluaisi, vaikka se on ihan ilmiselvää. Elias aloittaa, tarvitsisin kyydin pois täältä. Hän katsoo ympärilleen, yrittäen selvittää itselleen, mikä täältä on. Taidat olla eksyksissä, mies sanoo nauraen. Tulen hakemaan, mutta en voi viedä sinua sen tonttutyttösi luokse Kuuselaan asti. Voin viedä sinut saanaan. Missä sinä suurin piirtein olet? Eliaksen kulmat rypistyvät. Kuinka hän tietää pipasta? Elias bonkaa kyltin, jossa lukee Saana 110 ja sanoo miehelle puhelimessa. Matkaa Saanaan on tästä 100 kilometriä ja seison moottoritien varressa. Selvä, lähden tulemaan, mies sanoo huvittuneena ja sulkee puhelimen. Elias istahtaa maahan ja jää odottamaan. Hänellä on päällään takki, mutta vasta nyt hän tajuaa, että hänen toinen kenkänsä on jossain. Hän katselee ympärilleen, mutta ei näe kenkäänsä. Odottaessaan Elias viestittelee tonttutyttö Pipan kanssa, jonka luokse hän on menossa. Shit! Elias huudattaa, kun hänen puhelimensa akku loppuu. Hän istuu kädet taskussa ja katselee autoja yrittäen nähdä autoa, joka hidastaisi vauhtiaan. Kuluu noin tunti, Elias oli varma ajankulusta ennen kuin eräs auto hidastaa Eliaksen kohdalla. Hyppää kyytiin, ikkunasta huudattaa mies, jolla on päällään puku ja aurinkolasit. Elias tunnistaa miehen äänestä. Miksi sinä olet minulle velkaa? Elias kysyy istuessaan pelkäjän paikalla. Auto jatkaa matkansa kohti Saanaa. Mies alkaa selittää Eliakselle eilisillan tapahtumia. Elias saa kuulla olensa uhkarohkea ja pelastaneensa miehen rekan alta. Elias hämmentyy. Miten kännissä minä oikein olin? Sitten hän saa kuulla kertoneensa koko tarinansa tälle tuntemattomalle miehelle. Niin mikä sinun nimesi oli? Elias kysyy kerättyen tarpeeksi rohkeutta siihen. Mies puhussa repeää naurun. Taisit juoda liikaa viime yönä ja eilen illalla. Hän sanoi saatoi naurunsa laantumaan. Minun nimeni on Olaffi Tauno. Hauska tutustua taas. Minun muistini katoaa aina osittain kun juon, Elias sanoi hämillään. Koko loppumatkan he istuvat keskustellen kaikesta mahdollisesta. Ilta pimenee jo, kun Olaffi kaartaa motellin pihaan. Jätän sinut tähän, mies sanoi ja ojentaa Eliakselle 20 setelin. Toivottavasti pääset Kuuselaan. Elias kiittää, ottaa setelin hämmentyneenä ja nousee kyydistä. Mies lähtee takaisinpäin ja Elias jää vain katsomaan punaisia takapaloja.